Hoitamaton sinäkin oot, jos tahdot niin. Wings, unelmoida jos sä voit, se sulle voimaa tuo. Kaikki vastukset näin voimme voittaa. Wings, kun hymyillään sen näin, maailman valaisee. Ja unelmistas vain saat voimaa. Hoitamaton sinäkin oot, jos tahdot niin. Lumous säteen mennyt taivaalla loistaa. Seikkailu alkaa taas. Lennän halki ajan ja avaruuden. Kuljen lailla tuulen, halki seikkailun uuden. Tule myös siivet saat näin. Wings, unelmoida jos sä voit. Se sulle voimaa tuo. Kaikki vastukset näin voimme voittaa. Wings, kun hymyillään sen näin. Maailman valaisee. Ja unelmistas vain saat voimaa. Bloom palasi pilvitorniin etsimään kirjaa menneisyydestään, mutta Riven kertoi siitä trikseille, jotka huijasivat Bloomia. Bloom harkitsi jo kotiin paluuta. Winksien ja Mirtan väliintulo ratkaisi tilanteen, vaikkakin kovaan hintaan. Kunnia ennen kaikkea. Viitsikö? Älkää ottako tätä noin. Tämä on vain koe. Niin, mutta se on koe. Ja minusta se ei ole reilua. Tämä koe on asioista, joita teidän olisi pitänyt päntätä jo jonkun aikaa. Opettajilla on aina tekosyy antaa meille läksyjä. Sinun aineesi ei ole ainoa oppiaineemme. Mutta koska huomenna on koe, suosittelen, että kertaatte sen, mistä me puhuimme tänään. En ikinä ehdi valmistautua. Älä muuta sano, aika ei riitä. Ja minulla on huomenna iso koe. Mikä tuo ääni oli? Bloom, Bloom. Mitä nyt? Nauratteko te minulle? Voisiko joku kertoa, mikä on niin hauskaa? Joku on tainnut nukkua tunnilla. Bloom, rehtorin huoneeseen. Olen pahoillani. Minä en vain saanut nukuttua viime yönä. Siinä näet. Tyttö valvoo kaikki yöt ja sitten nukkuu tunneilla. Minä kuulen äänen koko ajan. Se kutsuu nimeäni koko ajan enemmän ja se herättää minut keskellä yötä, enkä minä saa enää unta. Onpa mielikuvitus. Ei se mitään, Bloom. Rauhoitu. Mene huoneeseesi lepäämään. Me puhumme tästä myöhemmin. Mutta rouva! Kutsun neuvoa antava komitea koolle. On tullut aika paljastaa Bloomille lisää hänen menneisyydestään. Voihan! Minne minä sen laitoin? Luulin, että se oli täällä jossain. Tai täällä. Ehkä laitoin sen tuonne. Ehkä se on... Katsotaanpa! Professori Witzig! Professori! Minne hän meni? Kokeen kysymykset. Kokeillaan tätä. Toivottavasti tämä toimii. Tanssiva savu käsistäin. Herää henkin käskystäin. Jos minulta kysytään, tämä savu ei vaikuta terveelliseltä.
minusta vaikuttaa siltä, että se ei onnistunut. Millainen keiju sinä edes olet? Et pysty edes palauttamaan Mirtaa kurpitsatilasta. Ja sinä et erota kurpitsaa porkkanasta. Kokeillaanko? Ehkä pitäisi. Ja pysy sinä pois tieltä. Ei hätää, Degna. Mirta pitää itsestään huolen. Me yritimme muuttaa Mirtakurpitsan Mirtatytöksi, mutta Aisin loitsu on hyvin voimakas. Pitäkääpä tauko, sillä minulla on jotain näytettävää. Huomisen kokeen vastaukset. Mitä? Palladiumin koe meni niin huonosti, ettei minulla ole varaa enää reputtaa. Kohtalo taisi auttaa minua. Stella, älä edes harkitse sitä. Jos katsot vastaukset kuoresta, se on lunttausta. Tiedän, mutta se auttaisi minua nostamaan keskiarvoa. Jos huijaat eduksesi, sinulle tulisi paha mieli. Miksi muka? Ei sitä voi tietää. Olisi parempi, jos veisit kirjekuoren takaisin. Houkutus avata se on melkein liikaa. Meidän pitää päättää, mitä me teemme sillä. Hei, minä sain idean! Luetaan vastaukset ja annetaan ne kaikille! Niinpä, Stella. Sitten me kaikki olisimme pulassa. No, mitä sinä ehdotat, Flora? Unohtakaa kuoria ja lukekaa kirjoja. Ei me nurakkaa taidan nukua hetken. Joku ehti ensin, Muusa. Blum vetää jo hirsiä. Tule, Bloom, tule. Kuka sinä olet? Missä sinä olet? Tule luokseni, Bloom. Bloom! Minä tulen, mutta missä sinä olet? Bloom! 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 Rehtori haluaa tavata sinut. Mitä tapahtuu? En ole nähnyt Griseldaa noin vakavana. Hän varmaan tietää kuoresta. Halusit tavata minut? Voi kyllä, Bloom. Istuhan. Neuvoa antava komitea on pitänyt juuri palaverin. Neuvoa antava komitea, mutta en avannut sitä kirjekuorta. Mitä kirjekuorta? Kirjekuorta? Sanonko minä niin? Kirjekuorta? Onko kaikki hyvin, Bloom? Voi kyllä. Olen vain väsynyt. Mistä halusit puhua? No, Bloom, on aika, että saat kuulla lisää menneisyydestäsi. Öisin kuulemasi ääni kuuluu Daphnelle. Yhdelle Magicsin historiallisista nymfeistä. Daphne. Hän oli lohikäärmeen liekin vartija. Voiman, joka toi elämän taikaulottuvuuteen. Legendan mukaan hän elää Rokaluts-järven syvyyksissä. Seuraa minua. Minä vien sinut löytöretkelle. Sinun menneisyyteesi. Wow. Daphne eli täällä. Mennään. Tule, Bloom. Älä pelkää.
Sinun pitäisi mennä makuulle ja levätä hetki. Tämä oli raskas kokemus meille molemmille. Mutta haluan tietää enemmän. Kuuntele. Nyt tiedät enemmän itsestäsi. Mutta mitä näkemäsi tarkoittaa, se sinun on selvitettävä itse. Mikä hätänä? Erotettiinko sinut? Miten he tiesivät kirjekuoresta? Pidättekö meitä osallisena siihen? Peruutettiinko huomisen koe? Rauhoittukaa, he eivät tiedä mitään. Niinkö? No miksi he halusivat puhua kanssasi? No tämä liittyi aamuiseen käyttäytymiseeni luokassa. Eikä! Eihän siinä ollut mitään. Siinä vain nukahdit. Niin, ja nyt meillä on toinen ongelma. Mitä me teemme Vitsikin kirjekuorelle? Pysty keskittymään. Minä vain ajattelen Daphnea ja Brandonia. Hän ei ole soittanut minulle matkamme jälkeen. Mitä jos hän ajattelee minusta nyt toisin? Minä? Minäkö soittaisin hänelle? Vain harjoitella. Te olette liian tosissanne. Vaihtakaa vaatteet. Teidän on oltava kunnossa vierailupäivänä. Mitä minä ajattelen? Brandonilla ei ole aikaa ajatella minua, saati vastata puheluihini. Kiko on nyt huonon neuvon. Merkki. Se tarkoittaa keittiötä. Ketään ei ole vielä näkynyt. Piilotetaan tämä ruokakomeroon. Ja jos joku ei onnistu vastustamaan kiusausta, hän voisi tehdä sen ilman, että kukaan saa sitä selville. Ja jos joku saa paremman arvosanan kuin muut, sitä ei ole syytä epäillä. Tämä on vaikea päätös meille kaikille. Niin on. Minä pidin keijuja puhdassieluisina, mutta kun katsoo näitä kaikkia herkkuja... Keskity, Bloom. Meillä on tehtävä. Mikä olisi paras paikka piilottaa kirjekuori? Ei mitään hajua. Ehkä ruuan sekaan. Mitä jos herras Fogler löytää sen huomenna vahingossa aamupalaa laittaessaan? Hei! Laitetaan se tänne! Kukaan ei pidä naurista. Puhu omasta puolestasi. Ne ovat todella hyviä. Mutta niitä ei syödä aamupalaksi. Ja lounaaseen mennessä me palautamme professorin kirjekuoren. Ellei neiti Nauris päätä syödä aamupalaksi vanillista naurita.
jos se sitä vaatii. Palautamme sen vitsikille huomenna. En haluaisi huijata, mutta opiskelin liian vähän. Mitä oletit? Me olemme liian rehellisiä. Hyvää yötä. Nähdään huomenna. Bloom, en halua olla utelias, mutta jos sinä valvot, kuka nukkuu sängyssäsi? Sisään. Minua pelottaa. Hei, älä viitsi. Sinä olet täyden kympin oppilas. Totta. Minä opiskelin, mutta oikeasti minä vihaan kokeita. Lopettakaa jo. Te valitatte eniten, mutta ketkä saavat parhaimmat arvosanat? Muusa ja Flora. Tytöt, me olemme myöhässä. Mennään sisään tai he aloittavat ilman meitä. Miksi te pysähdyitte? Katso. Mitä tapahtui? Ei tietoa, mutta tämä vaikuttaa hauskalta tunnilta. No mutta! Oh. Kaikki meni suunnitelman mukaan. Mitä tarkoitat suunnitelman mukaan? Amaril, olepa hyvä ja istu. Selitän kaiken. Herra Witzig, me löysimme tämän kirjekuoren ja ajattelimme, että ehkä se on sinun. Kiitos, se onkin minun. Ja nyt haluaisin avata sen teidän edessänne. Mikä hätänä? Se on vain kirjekuori. Miksi olette niin peloissanne? Jotain outoa on tekeillä. En ymmärrä, miksi te hermoilette. No niin, nyt kun koe on ohi, voimme jatkaa opetusta. Mitä? Tämäkö se koe oli? Tietenkin. Te kaikki löysitte kirjekuoreni läheltä huoneitanne. Ja te uskoitte, että siinä on koe vastaukset. Tulokset ovat nyt tässä edessämme.
Päätelkää itse, pääsittekö läpi vai ette? Ne, jotka eivät vastustaneet kiusausta, kärsivät seuraukset. Te ansaitsette korkeimman arvosanan 10+. Jee, minä pääsin läpi. Kiitos, herra Viskis. No, te opitte, että keijuksi on kuljettava pitkä polku. Mutta te olette yhä nuoria ja voitte kaikki oppia rehellisiksi. Ja vastustamaan oikopolkujen hohtoa. Hyvällä keijulla on myös suuri vastuu. Ja lisäksi... Saisinko huomionne, tytöt? Huomenna auditoriossa pidetään tilaisuus, jossa puhutaan tulevan vanhempainpäivän ohjelmasta. Ei, vanhempani täällä Alfeassa. Minä olen aina vihannut vanhempainpäiviä. Seuraavassa jaksossa kauhea olento elää vinksien painajaisissa. Tytöt eivät saa nukutuksi. Näin triksit yrittävät viedä Bloomin voimat. Tilanne on vaikea keijuille ja noidat ja keijut ryhtyvät avoimeen sotaan.